Huomenta päivää. Norja Day Part 2. Nukuttiin autossa tässä. Tien varressa. Onko tämä E6-tie? Ja tästä sitten suunnataan kohti Narvikia ja Moiranaa ja katsotaan vähän miten pitkälle tänään päästään ja mitä ideoita tuossa matkalla tulee. Että ei oo niinku suunnitelmia sen suhteen, nähtävyyksien suhteen ja näin, mutta tänään on ihan pakko päästä käymään pesuilla. Yhtään en tiedä mikä, mutta on tullut niin vilukissa tässä iän myötä, että ei niinku ainakaan minkään vuono ei huvittaisi mennä pesuille. Että lämmin tai kuuma suihku, niin katsotaan. Mutta me lähdetään tästä etenemään. Noniin, morjesta pöytään. Norja Road Trip Part 2 lähtee nyt, että lähdepäs kanssamme ajelemaan kohti Moiranaa. 50 tilaajaa tuli täyteen, katselukertojakin on ollut jo lähemmäs 500 tuolla ykkösellä, Part 1 ja sitä rataa, niin ihan hyvin näyttää niinku kanava kasvaneen, vaikka ei vielä montaa videota ole. Tää nyt on 4. video tälle kanavalle, minkä tein, ja toivottavasti se tästä lähtee kasvamaan, niin ei muuta kuin jos tämmönen kontentti kiinnostelee. Niin painahan tuolta kanavatilaukseen ja pistä tykkäyksiä ja kommentoidakin saa. Tuonne yhteisön puolelle saa jättää kommentteja sekä videokohtaisesti, millaista kontenttia haluaa nähdä tällä kanavalla ja minkälainen mitä parannuksia mahdollisesti voisi videoille tehdä ja että onko tää meikäläisen asioiden ulostuontikyky hyvä, miksei se tässä vähän kerta toisen jälkeen ehkä paranee ja editointikyky varmasti paranee ja aina ollut aika huono näiden tietokonejuttujen kanssa, mutta tehdessä kehittyy ja tuossa Part 1 mahtoi mennä ehkä 8-9 tuntia editoimiseen, kun siinä oli vähän juttuja sellaista uuden opettelua. Ja voi olla, että tässäkin menee, ellei mene sitten samalla vanhalla kaavalla, että mitä ton ykkösenkin kanssa. Että en välttämättä lähde sen kummemmin muuttelemaan eri tyylejä. Pysytään aika lailla samoissa jutuissa, niin saadaan sitten nopeasti niin sanotusti jo vanhoilla opeilla tehtyä nämä videot. Ja katsotaan sitten, että millaista jutskua tulee seuraavaksi Norja-hommien jälkeen, niin jos niihin kehittäisi sitten jotakin uutta, mutta ei mitään. En mä se enempää jää höpöttelemään muuta kuin nauttikaa meininkiä meidän kanssa tuolla Norjan mailla. Se on moro. Heipsan hopsan, tässä ollaan nyt päryytelty autoratissa sellaiset tunteroone aika lailla. Sadepäivä. Ennusteet vähän näytti pitkin Norjaa sateita, että ei varmaan oikein kuiva päivä tuu, mutta katsotaan olisiko tää vähän ajopäivä. Se oli, vaikka se nyt ei ollut kuin 4 kilometriä suuntaansa se Vattenilla, mikä se nyt oli, käynti. Semmoista kivikkoa ja tosi paljon selkäkengillä, kun ei ole tullut paljon käveltyä kuitenkaan, niin se kävi aika raskaaksi ja alkoi polvikin oireilemaan. Polvia särki heti herätes tuossa. Mutta katsotaan nyt mitä päivä tuo tullessaan ja ajetaan nyt ainakin. Moirana on kohteena tällä hetkellä ja nyt ainakin siinä navapiirillä sitten pysähdytään ja semmoista ja tämmöstä maisemaa täällä, että isolla tiellä päästetään, niin nyt on totta kai täällä hienoa vuoristomaisemaa semmoista, mutta ei oo sitä semmoista serpenttiinitietä ollenkaan, mitä tuossa välillä tulee.
Mutta tässä on rauhallinen päästellä, ei mikään hirvittävä liikenne. Ja vähän aamupalaa käytiin hakees tosta K-Circlestä. Sunnuntai niin ei kaupat auki ollenkaan, ainakaan tommoset isommat. Sämpylää ja kahvia ja vähän punaista härkää. Mutta joo, kyllä me tässä koitetaan vähän katella kuitenkin, onko matkan varrella mitään hyviä semmosia paikkoja, mitä pysähtyä kattelemaan. Jos ei oikein kaatamalla saada, että huvittaa autossakin nousta. Niin. Äkkiä tästä vaan perseen. Näin kakkospäivänä paljon tullut kontenttia tehtyä. Satanut melkein koko matkan ja nyt alkoi kyllä sää suosimaan. Pilvet väistyi ja aurinko tuli esiin. Tässä nyt ollaan ja odotellaan vähän, että liikennevalot vaihtuu. Tosi jonkin verran tietyömaita on ollut välillä, että uusia tunneleita nähtävästi tehdään ja semmottista kaikkia. En tiedä mikä työmaa tässä sitten on, mutta täällä on ihan hyvät maisemat taas tonne Moiranaa kohti ollaan menossa. Se on parin tunnin ajomatka, 160 kilsaa tässä jäljellä. Ja jos sää suosii, niin pysähdytään vähän kattelemaan noita vuonoja tuolla matkalla. Ja siitä rataa, mutta näin kun vaihtuu tästä nämä valot, niin laittelen vähän maisemaakin näytille sitten, millaista täällä on. Että olisi pitänyt kamera laittaa jo vähän aiemmin kun oikeesti oltiin tuolla korkealla menossa. Mutta käännetään tuosta, niin katsotaan vähän, millainen työmaa täällä mahtaa olla. Mutta aika hyvä saa on jälleen kerran. Siinä varmaan olisiko silta romahtanut tai jotenkin, että tehdään koulutta vai mikä juttu. Tommosiahan täällä sattuu enemmän. Saatetaan nyt pikku maisemapätkää täällä. Ollaan. Unspoken, unsharp, waiting for the light that turns the dark to gold. Waiting for the hand that makes my heart unfold. Täällä menee junan jälkeen tuolla. Oh, take me to the wild where the aurora stands. Let the quiet of the fjords drown out every chance of the world pulling tide. Of the noise that won't cease, finding peace in always arms with you. Se on kyllä ärsyttänyt, että aina kun tulee joku hyvä maisema vastaan, että yrität ottaa vauhdista kuvia, niin ei kun alkaa tää saatanan pajukko tuossa sitten. Eipä siitä läpi sitten kuvia napsita. Ja metsureille täällä voisi olla hommia, se maisema metsuri. Nyt mennään niinku taas pikkuhiljaa näköjään ylöspäin. Ja vanhat merkit paikkansa pitää, niin maisema sen kun parhaana on. Kuvataan nyt vielä vähän aikaa. Saadaan tälle päivä kakkosellekin vähän jotakin sisältöä.
aika alhaalla mennään. Jatketaan kuvaa sitten tuossa myöhemmin. We sailed from the harbor when I was but young, with songs on our lips and a sail that was strung. The captain was weathered, the vessel was old, but the stories he told were a wonder to hold. He spoke of a light in the far northern sky that dances in ribbons of green, gold and high. Oh, the northern lights are calling my name. Oh, the northern lights are never the same. They shimmer and shimmer like curtains of glass and lead us through waters that nobody can pass. Oh, the northern lights are calling my name. We rounded the cape and the temperature fell. The ocean was swelling, the rigging a bell. The crew was uneasy, the compass was mad, but the captain just smiled like it wasn't so bad. He said, look to the sky when the night is complete, and there you will find what you're wanting to meet. Calling my name. Oh, the northern lights are never the same. They shimmer and shimmer like curtains of glass and lead us through waters that nobody can pass. Oh, the northern lights are calling my name. And then in the darkness the sky caught on fire, with ribbons of emerald, sapphire and higher. It danced on the water, it danced on the sail, it turned every wave into shimmering tail. I fell to my knees on the deck of the ship and pressed my cold fingers against my blue lip. We never returned to the harbor again. We sailed through the ice and the snow and the rain, but I carry the lights in the heart of my chest, a memory more vivid than any could test. And when I am old and my journey is done, I look to the north and I'll join in the fun. Are calling my name. Oh, the northern lights are never the same. They shimmer and shimmer like curtains of glass and lead us through waters that nobody can pass. Oh, the northern lights are calling my name. My name. Northern lights calling my name. Joo, hiljalleen aletaan nousemaan tänne hulppeille Norjan tunturimaisemille. Nää on kyllä kans hienot ihan omanlaisensa. Että vähän samanmoista tuntraa mitä Suomen Lapissa, mutta tunturin koko on tietysti varmasti paljon isompi kuin Suomen tunturit yhteensä. Että
kokoa, mutta ei me vielä kovinkaan ylös olla noustu. Mutta alkaa hiljalleen tämä maisema vaihtumaan sellaiseksi omalaatuiseksi, että katsotaan, tuosta käännetään vähän noin. Niin. Tie on kaventunut huomattavasti ja ihan ei kaasupohjassa. Tai niinku rajoitusten mukaan tohdi ei enää ajaa tästä. On tää kyllä, mitä tässä ollaan ajeltu, niin kattonut, niin se on kerrankin meikäläinen, minkä perässä tulee letka-asuntoautoja eikä toisinpäin. Norjalaiset päästää vähän painavemmalla kaasujalalla menemään, mitä meikäläinen täällä. Ja sitten kun tuo kamerakin on tuossa ja välillä sitten on puhelin tuossa ollut tripodilla, niin kurveihin, jos päästään vähänkään liian lujaa, niin ne on kumollaan. Ja vähän senkin takia sitten ei ollut hitaammin, kun ei ole semmoista integroitua telinettä oikein tuossa. Niin. Mutta tällaiselta täällä näyttää. Mikäs jukeli tuon kuoppa siinä? Taas pikkuhiljaa maisema sen kun vaan paranoo. On se komia. Pellaan tastia the highway, stars above the pines, your hand against the window, just like old times. The engine's running softly, neither of us speaks. Some memories keep moving long after we leave. Behind us, we're worth it after all.
Mennään kattoon tuota koskekuohua. Vai mikä vuono vouhotus nyt sitten onkaan liian. Tässä samassa paikassa pysähtynyt ennenkin. Muistan, että tuota menee tästä tien varressa pidemmänkin matkaa, mutta toista suuntaa tullessa, niin ne on paikat vähän hakusassa, niin piti tehdä uukkarit tuolla hetkes matkaa ja tulla takaisin, niin saatiin sitten tuo loistopaikka tuosta ja nyt sitten köpötellään tuonne. On tästä nyt vähän matkaa Talsia, mutta ei muistaakseni ollut kovin pitkä. Mutta mennään katsomaan mikäli polki kestää. En tiedä sitten saanko näitä videolle kuinka hyvin laitettua näitä sijainteja sitten, että jos kiinnostaa jonkun joskus käydä katsomassa, niin tietää paikan, mutta varmasti löytää senkin perusteella, kun tietoinen on kumminkin siitä, että minkä näköistä tai mitä reittiä kuljetaan, mistä mihinkäkin. Niin. Siinähän nämä on pitkälti käden ulottuvilla nämä paikat. Ei sellaisia hirveitä sivulenkkejä heitellä. Ja jos jotain semmosia suurempia nähtävyyksiä on, niin tulee kyllä mainittua aika hyvin nimellä ne paikat. Mutta joo, palataan ihan sekunnin kuluttua astioille. No niin, aletaan olemaan pikkuhiljaa kohteessa. Anteeksi kun en katso kameraan päin. Tää vähän katsoa, että mihin kaastuu, että en oo kyrvällään tuolla pöpelikössä, rapakossa. Saa naama uuden värin siinä kohtaa. Varmaan kohina sinne jo vähän kuuluukin. Niin. Käännetään tuota kameraa taas tuossa noin. Tuohon kun laittaa sellaisen jonkun pienen ropellin ja piuhat talon seinään, niin kyllä riittää ainakin itselle sähköä. Jääkaappi pörräs ja telekkari näkyy. Ja varmaan saisi pidettyä valojakin päällä yötä päivää. En mä tuonnekaan tohri mennä uimahan. Kävis pian kalapate. Tai kummivenehellä olisi mielenkiintoinen tuolta noin tulla jupsuttaa menemään. Joskus vois sellaisen veron laittaa pystyyn, että kuinka pitkälle pääsis hengissä. Ei mitään, tästä jatketaan taas. Kiipuloidaan! Sieltä se tuloo ja tuonne se johonkin mänöön. Kyllä. Jaksaa.
napapiirille saavuttu ja käytiin tossa jo vähän kattelees laajatavarakauppaa. Tuolla noin. Sieltä tarvittu käteen sitten tommonen jääkaappimagneetti, niin kuin niitä tulee välillä ostettua sitten reissun päältä. Mä nyt muuta keksin, olisi siellä kaikkia hienoa ollut tosiaan tarjolla, mutta tyydytään nyt tällä kertaa tommoseen pikkujuttuun. Vähän tähän napapiirin matka tuliaas. Mitä nää menee? Pää ei toimi. Aivan matkamuisto myy. Koiratytön kanssa vähän katteleen tuonne noita rinteitä. Kerran aiemminkin tuolla käynyt ja siellä on ihan kivoja paikkoja. Siellä on niitä, sanotaanko niitä nyt kummeleiksi vai miksikä, niitä kivikasoja, mitä ihmiset sitten on kasaillut sinne. Ei sitä tiedä, vaikka mekin kasaillaan oma sinne. Melko korkealla ollaan, että ei tarvitsisi kauaksi mennä, että pääsis hiihtämään. Se oli kesäkuuta, kun viimeksi täällä käytiin, niin silloin täällä oli lunta tälläkin korkeudella. Mutta taitaa tällä läpi vuoden olla tuossa nuo lumet tuolla taustalla. Mutta tää on vielä hyvä paikka vähän lenkkeilyttää koiraa, katsella maisemia ja Moirana ei enää ole kaukana. Katsotaan sitä Moirana ympäristöstä jostain majapaikkaa, ellei sitten innostu ajaa vähän ohi. Katsotaan jotakin nättiä paikkaa. Tänä iltana täytyy kyllä, jos on hyvä paikka. Ei minä kaatosata edes huvita, eikä auton sisälläkään viitti niin trangia laittaa tulille, että tekis vähän kanaa ja riisiä. Meillä on tuolla vielä kaikkea semmoista matkassa. Sunnuntaisi ei tosi ole oikeastaan mikään kaupat täällä auki, että no huoltoasemat on ja sieltä ei oikein löydy mitään sellaista ruoan tekovärkkiä. Ja kohtuu kallistakin, että aiemminkin pysähdyin, niin ostin 2 suklaapatukkaa, 1,5 litran vissyn ja pienen kahvi, niin se oli tää 3-14 € yhteensä. Kyllä ne kaupoissa vähän on edullisempaa. Tämmöstä täällä. Lähtee polkuja vähän joka suuntaan ja vettäkin tuolla siellä täällä virtailee. Täällä oli noita kivikasoja silloin kun viimeksi kävin niin paljon enemmän. Nyt mä näin 2. Niitä oli tää koko rinne silloin ihan täynnä. Että vaikuttaako talvet sitten siihen ja tänä vuonna vaan ei oo turistit niin innostunut sitä hommaa tekemään. Ei itse asiassa on tuolla kumpareilla, mutta nekin on vähän niinku hajotettu kaikki. Ei oo semmosia mitä silloin on.
Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin se on moro. Noniin, Moiranaan saavuttu, tai tovi on oltukin täällä ja vähän leiriä laitettu pystyy siinä. Mielestä ruuat valmistumaan. Vessa etitty tuolta, tämmönen ilmaispuskaparkki täällä. Tämmönen. Tää oli tosi jonkun sovelluksen kautta niin että on vessat ainakin tässä läheisyydessä ja eipä nyt kovin lähellä sitten menee silta tuolla ja sieltä saa kävellä sellaisen 200-300 metriä vessoille, mutta vessa löydetty ja tosiaan iltapala nyt sitten riisiä ja kanaa ja matkasuunnitelmaa vähän tuossa kattelin pikaisesti, että vähän uumoillut sitä, että miten meillä riittää aika, että sinne Osloon kumminkin on matkaa, niin mitä sillä on härän päivää, että se olisi hyvä. Lauantaina olisi ihan ok ajoissa niin kuin Ruotsin puolella. Niin tossa kattelin vähän niin kuin painoin vähän ekstraa tuohon suunnitelmaan, niin näyttää siltä, että multa on niin keskiviikkoiltana jo Oslossa. Eli tästä Moiranasta jos lähdettäisiin tiputtelemaan sitten tonne Trondheimiin. Käytäisiin siellä katsoa sitä katedraalia ja sitä ympäristöä, millaista siellä on. Ja Trondheimista sitten Bergeniin. Se tuli vähän ekstrana se Bergeni, mutta sehän on kuitenkin Trolltungalla ajatuskäyrä, haave. Niin se menee se Bergen samalla, että siinä kulmilla sitten 1 yö ja jos sitten Bergenistä lähtiessä kävisi siellä Trolltungalla ja siitä jatkeskelisi sinne Osloon ja Oslosta sitten lähdetään tuonne Eskilstunaan Ruotsin puolelle moikkaamaan velipoikaa. Jos vaan aikataulut menee nappiin, niin täytyy vähän tarkemmin suunnitella, mutta ihan tämmönen tosi realistinen näkemä on niin kuin tässä kaikessa hommassa. Siihen mahtuu vielä vähän ekstraa väliä, että katsotaan mitä keksitään. Tuossa siitä on aikaa ajellessa aina keksiä ja laitetaan vähän petiä tähän. Tää näyttää tänne sadetta taas ja vähän viskottelee tälläkin hetkellä, niin ei lähdetä nytkään telttaa pystyttämään. Että siirretään auton perältä kamppeet eteen ja nukutaan siellä. Jatketaan huomenissa lisää. Ei paljon Norjan sateet haittele. Istus niin. On kanaa ja riisiä tulollansa. Tohtanee olla valmista. Meininki on pro et avesome. Norðurljós yfir mér í nótt. Ég hér. Svartur sjór við fætur mér, kaldur vindur andar hægt. Fjöllin sofa undir snjó, allt hljóð.